Missäkö hemmetissä uusi tyyppi nyt saakeli viipyy? No niin, tervetuloa. Mä oon Ville, Banaanin perustaja. Tänään alkaa sun perehdytystyöhön. Joo, heipä hei. Ja tosiaan en tiedä susta enempää, en tiedä mitä oot aikaisemmin tehnyt työuralla, mutta tänään tullaan käymään läpi näitä juttuja, joita sä tulet tänä kesänä tekemään banaanilla. Anteeksi nyt, myyttekö te täällä banaaneja? Ei myydä niitä hedelmiä, banaaneja, vaan laadukkaita silmälaseja. Ja brändi oli banaani. Satuitko yhtään lukea läpi sitä työpaikkailmoitusta? Joo, kyllä mä sen nopeasti lukasin läpi. Okei. Mutta ei mitään, hei. Yritetään hommia. Joo. Kiitos. Siihen niin. Eli eka homma on reseptit. Reseptit? Mitäs me kokataan ja missäs päin täällä on keittiö? Mitä tarkoitat? Sanoit, että resepti. Mä tarkoitin silmälasireseptejä. Katos, kun me myydään silmälaseja ja silloin meidän pitää tietää ihmisen resepti. Sieltä löytyy, että onko hajataittoa, akselia ja onko prismakorjausta. Miten ruokakaupat liittyy silmälasien myyntiin? Ruoka tarkoitat? No sanoit, että prisma. En tarkoittanut sitä prismaa, vaan prisma eli piilokarsastukseen liittyvä tämmöinen arvo, joka tarvitaan aina tietää joidenkin ihmisten resepteistä, jotta saadaan tehtyä oikeanlaiset lasit. Joo, just aivan joo. Sitten on hyvä tulee. Mutta ei mitään, hei. Homma jatkuu. Jatketaan. Perehdytys tosiaan alkoi vähän kankeasti, mutta sitten aika nopeasti mä aloin innostua kyllä siitä tyypistä. Sillä oli semmonen joku hyvä energia. Ja kyllä mä luulen, että me saadaan Eskosta, hei, hyvä työntekijä Banaanille. Seuraava rasti on Miina Harava, legendaarinen peli, josta me tehtiin Banaanille oma versio. Miina Harava? Jep, mutta tässä Banaani Miina Haravas on tarkoitus vältellä näitä optikoketjujen piilokuluja, eli optikoketjujen miinoja. Ja sitten jos pääsee kentän läpi osumatta optikoketjun miinaan, niin saa palkinnoksi oikean alekoodin. No mutta mistä sitä tietää, että missä se miina lymyää? Erittäin hyvä kysymys. Ja sitä ei todellakaan tiedä. Sama kuin optikoketjujen miinoissa. Sä et ikinä tiedä, milloin sä tulet astumaan siihen. No. Voi saakeli. Mitä tuo? Hetkinen! Vamos! Yes! Osuva! Yes! Loistavaa. Ja nythän mä voin saada sen alennuskoodin. Nyt sä saat ihan oikein, ihka oikein alekoodin, eli samat kuin minkä meidän asiakkaat saa, kun ne pelataan netissä. Joo, ja minäkin voin saada silmälasit oikein halvalla hinnalla. Nimenomaan, puhut Esko vähän, mutta asiaa. Jumalauta tossa. Eskos hei, jumalauta, siinä on kyllä meininkiä. No joo. Enemmän minnekään Banaanin perehdytykseen ollut tulossa, vaan meillä oli yhden TV-sarjan koekuvaukset tässä samassa rakennuksessa ja mä sitten jotenkin erehdyin ovesta. Sitten mä tulin tänne ja en kehdannut yksinkertaisesti kieltäytyä, kun se Ville oli niin innoissa. Lähdin leikkiin mukaan. No niin Esko, alkaa tulee päivä päätökseen, viimeinen rasti perehdytyksessä ja kyseessä on somevideot. Somevideot vai? Joo, mulla onkin vähän kokemusta olla kameralla. Varmasti tosi paljon kokemusta, kyllä. Mutta tosiaan Banaanilla tehdään yleensä aika paljon näitä somevideoita. On tärkeää, että me somessa kerrotaan ihmisille, että millaisia meidän tuotteet on, millaisia meidän firma on. Ja kun me palkataan joku, niin me halutaan nähdä, että miten he suoriutuu videolla. Nyt mä haluaisin nähdä, että miten sä suoriudut siitä. Eli kuvaat selfie-videon, jossa kerrot lyhyesti, että Banaanilta saa laadukkaita monitehoja 149 € hintaan ynnä muuta oleellista. Joo. No Paina siitä. Tästä punaisesta painaa. Siitä kun painat, niin alkaa kuvaamaan. Terveisiä Banaanilta. Meiltä saatte laadukkaat monitehosilmälasit hintaan 149 € ja tilata voitte netin kautta. Ja jos se netin kautta tilaaminen mietityttää, niin voin kertoa teille, että se ei ole ollenkaan vaikeaa. Kunhan vain muistaa, että ei mittaa silmäterän väliä takaraivon kautta. Mitä hemmetti? Sä vedit ihan saakeli hyvin tuon. Ai, niinkö? Siis jos ei tihätäisi, niin voisi kuvitella, että sä oot joku näyttelijä tai jotain. Ai, no kiitos. Mut joo, hei, alkaa tosiaan tulee päivä päätökseen. Ollut hieno perehdytyspäivä. Uskon, että saadaan susta hyvä lisä tähän Banaanitiimiin.
Joten viimeinen asia jäljellä on enää soppari ja allekirjoittaminen. No niin. Eiköhän mennä allekirjoittaa työsopimukset. Kiitos, kiitos. Banaani, joka myy silmälaseja. Kaiken näköistä. Banani.